ihmisten suu. Koiran kakkapussi. Koiran kakkapussi. Anteeksi tota. Mun kaveri on tällä ja sillä on niin koira, se on tää saksan paimen ja tota. Se pitäis saada selville se. Touki tai niinku. Se on maa. Niin mikä se on se? Koiran kakkapussi. Joo, koiran kakkapussi. Voi vittu. Tyrräkela. Joo. Mikä vittu se on? Risun partaja. Se ei kai luhattu päästä, niin se tietää. Anteeks tota... Tiedätkö sä? Yksi neuvoita ei. Joo, tuolla se porno on paljon. Porno kuulee varmaan tossa. Mä koitan etsiä semmoista. I don't understand you. Ah, okay, well. Ei mitään hajua voi olla edes täältä, että mitä tiedät? Nyt joku toinen sana, ei tässä tule mitään. Esinahka. Mä vihaan teitä osa 500. Okei. Okay. Anteeks kauheesti, mä koitan miettiä, että kun... Sit mulla on tämmönen juutalainen kaveri ja sit kun meillä on tämmönen tietovisa meneillään, niin... Tietysti, miksi sitä kutsutaan niinku... Eikö se ole juutalaisille, jolla niinku leikataan lapsena, vauvana pois? Se tota... Niinku, täältä alhaalta leikataan, niin miksi sitä kutsutaan? Me on tälle tietovisa. Välvipalio. Ei suutu. Niinku, mulla on tota tämmönen... Mä koitan miettiä, että niinku, miksi sitä kutsutaan, kun miehellä on niinku... Siis ei oo hiuksia täällä. On hiuksia täällä, mut ei pää niinku tässä kohtaa. Pälvikalju. Joo. Se on pälvikalju, niin totta. Se on Kiitos. Kirsi myöskin, tää on vaikea. Mikä se on se, siis kun lähdetään niinku järven tai merenrannalle kesällä, niin mikä se rakennus mihin mennään niinku? Tai sit omistaa niitä sellaisia. Joo, sit se on niinku tehty, se materiaali mistä on tehty. Siis se on tehty niinku mökki. Kirsi. Joo, niin mikä se... Niin, se sana niinku, kun ne pistää yhteen, mikä se sana on? Kirsi mökki. Mitä? Ei mitään!